Mikä on sun Fidelix-uran rohkein teko? No kyllä mä sanoisin, että mun uran rohkein teko on se, että musta kasvanut itsevarma työntekijä. Ootteko te fideläiset ylipäänsäkin rohkeita? Kyllä me ollaan tosi rohkeita porukkaa. No mikä on sun koko elämän rohkein teko? No kyllä se on ollut se, kun mä hyppäsin lentokoneesta. Mikä sai sut hyppää lentokoneesta? No polttoriporukka työnsi ulos ja alas päästiin, niin se on hyvä. Kiitos paljon.